Tervetuloa suomalaisten rikostarinoiden pariin. Me kerromme teille rikoksista, jotka saattavat olla harvinaisia, yllätyksellisiä, traagisia tai jopa tragikoomisia. Yhteistä näille kaikille tarinoille kuitenkin on se, että ne ovat tosia. Torstaina 12. syyskuuta 2002 kello 23.30 tuli vartiointiliikkeen puhelimeen viesti, joka ilmoitti, että Ähtärin taidekeskuksessa on murto käynnissä. Vartija oli paikalla 5 minuutissa, mutta varkaat olivat ehtineet kadota. Hyvin nopeasti selvisi, että gallerian seiniltä oli anastettu 9 teosta. Varkaat olivat tienneet tarkkaan, mitä olivat hakemassa. Kahdentenatoista syyskuuta 2002 perjantain vastaisena yönä kello 23.30 teollisuusvartija sai puhelimeensa viestin, josta näkyi, että Ähtärissä Pirkanpohjan taidekeskuksessa oli murto käynnissä. Taidekeskuksessa oli esillä ulkomaisten taiteilijoiden kymmenien tuhansien eurojen arvoisia töitä, muun muassa Pablo Picassoa ja Salvador Dalia. Perjantai-yönä niin vartija sai sitten hälytyksen kännykkäänsä, että siellä olisi murto. Ja hän oli sillä hetkellä noin 10 kilometrin päässä siitä tapahtumapaikasta. Ja hän sitten totta kai lähti ajaan kohti sitä taidekeskusta. Ja matkalla hän sai sitten muutaman viestin vielä lisää, että hän niin kuin varmistui siitä, että siellä tiloissa liikkuu joku. Viiden minuutin kuluttua ensimmäisestä hälytyksestä vartija oli taidekeskuksen portilla. Vartija juoksi pääovelle, jonka luona hälytinlaite edelleen piti ääntä, mutta ketään ei kuitenkaan enää näkynyt missään. Ja tekijöitä ei tosiaan näkynyt enää siellä paikalla. Ja se oli sinänsä aika ihmeellistä, koska tämä vartija oli paikalla kuitenkin noin 5 minuutissa. Vartija teki hälytyksen Alavuden poliisille, josta paikalle lähetettiin partioautoja. Tutkimuksissa selvisi, että Pirkanpohjan taidekeskuksen seiniltä oli anastettu 9 kappaletta ulkomaisten taiteilijoiden tauluja, joiden joukossa oli 2 Pablo Picasson teosta ja 2 Salvador Dalin värietsausta. Varastettujen taulujen arvo oli yhteensä lähes 148 000 euroa ja ne olivat uniikkikappaleita. Ottaen huomioon anastettu omaisuus, sen koko ja paino, oli selvää, että tätä anastusta ei ole voinut tehdä yksi ainoa tekijä, vaan tekijöitä piti olla vähintään 2. Taulut painoivat yhteensä 35 kiloa ja taulut olivat hyvin eri kokoisia. Joukossa oli hyvin pienikokoinen taulu ja hyvin isokokoinen taulu, joten niiden ikään kuin kainaloon ottaminen ja ulos kantaminen niin, etteivät ne olisi matkalla levinneet, olisi käytännössä yhdeltä tekijältä ollut mahdotonta. Paikallispoliisit haravoivat lähialueita ja Seinäjoelta hälytettiin teknisestä rikostutkintakeskuksesta tutkijoita apuun. Pystyttiin selvittämään reitti, mistä taidevarkaat olivat tulleet alueelle, mistä he olivat menneet takaisin, menneet pois alueelta. Ja tässä taidekeskus on aidan ympäröimä. Ja kun tekijät olivat poistuneet, niin erään taulun suojalasi oli rikkoutunut. Ja näitä lasin sirpaleita löytyi
sieltä aidan vierestä. Teknisessä tutkinnassa ei löydetty viitteitä itse tekijöistä, vaikka alueella ja taidekeskuksen sisällä oli runsaasti varkauden jättämiä jälkiä. Jutun alkuvaiheessa kävi hyvin jo selville, että nämä taulut oli arvokkaita. Ja meillä oli tietynlainen oletus, että tässä jossain vaiheessa tämän jutun täytyy, näiden taulujen niin kuin täytyisi tulla esille tai jostain kautta meille pitäisi tulla vihje. Varkaudesta tiedotettiin laajasti valtakunnan lehdissä, radiossa ja televisiossa. Näillä tekijöillä olisi varmasti ollut suuria vaikeuksia saada niitä tauluja mihinkään myydyksi tai kaupaksi, koska sehän levisi Suomessakin tosi äkkiä tiedotusvälineiden kautta tieto tästä varkaudesta. Ja ne kuvat oli lehdissä ja muun muassa poliisi-tv:ssä, niin niiden myyminen olisi ollut tosi hankalaa täällä, mutta että se oli todennäköistä, että niitä oltiin kova vauhtia suunnittelemassa väylää, mihinkä ne saisi ulkomaille myytyä sitten. Tehokkaan tiedotuksen ansiosta tutkijat saivat runsaasti vihjeitä. Koska tämä oli tosiaan suht pieni paikka tämä Ähtäri, niin näitä vihjeitä hän alkoi tulemaan sitten aika hyvin, koska siellä kaikki seuraa niitä naapurin tekemisiä ja sitten on, tiedetään, mitä tosiaan naapurissakin tapahtuu. Ja sitä kautta sitten, jos vähänkään liikkuu outoja autoja tai outoja ihmisiä, niin kyllä joku aina laittaa merkille. Sitten kun näitä vihjeitä alettiin saada tutkinnan ansiosta, niin selvisi, että tämmöinen peukeotti auto oli liikkunut silloin tapahtuman yönä ahkerasti täällä Ähtärin keskustassa. Tutkijat alkoivat selvitellä valkoisen 406-sarjan peugeotin liikkeitä. Tutkimuksissa nousi esiin erään tamperelaisen Kalle Aholan nimi. Hänellä oli ollut taidekauppa, mutta yritys oli ajautunut vaikeuksiin lamavuosina. Myös poliisille Kalle oli entuudestaan tuttu, sillä hänet oli tuomittu aikoinaan vero- ja kirjanpitorikkomuksista. Kävi ilmi, että noin viikkoa aikaisemmin tätä tekoa oli eräässä toisessa kaupungissa oltu pystyttämässä taidenäyttelyä. Ja siellä olevalle henkilölle tuli soitto. Ja myöhemmin kävi ilmi, että soittajana oli ollut Kalle Ahola. Ahola oli tarjonnut tälle henkilölle, että hänellä olisi ostettavana Picassoa, Dalia. Tämä henkilölle soitto oli tullut, oli pistänyt luurin kiinni ja todennut ääneen, että olipa ihmeellinen puhelinsoitto, että tarjottiin tällaisia tauluja. No, meitä tietysti rupesi ihmetyttämään sitten, että on erikoista, että viikkoa aikaisemmin meillä tapahtunutta tauluvarkautta, niin ollaan myymässä tällaisia tauluja. No, ei siinä nyt kovin kauan tarvinnut miettiä, kun tiedettiin, että näiden taiteilijoiden tauluja ei Suomessa kuitenkaan määrän sen pää liiku, että nämä asiat saattavat liittyä toisiinsa. Kalle Ahola oli epäiltynä samaan aikaan myös eräästä toisesta rikoksesta. Samalla kun taidevarkauden tutkijat selvittivät Kalle Aholan mahdollista osuutta tauluvarkauksiin, tekivät toisen tutkinnan poliisit tästä tietämättä iskun erään Mervi Koskelon asuntoon, koska Kalle Ahola majaili vakituisesti siellä. Poliisien ajaessa Mervin asunnon pihaan Kalle tuli käsiään heiluttaen ulos ovesta. Hän väitti, ettei asunut kyseisessä asunnossa. Kalle yritti kaikin keinoin saada poliisit perumaan kotietsinnän, mutta hänen epätoivoisesta vastustuksestaan huolimatta kotietsintä suoritettiin kyseisessä asunnossa. Kotietsinnän tekijät kiinnittivät huomiota, että Aholan talossa oli hyvin paljon taideteoksia, tauluja seinällä. Voisi sanoa, että siellä oli varmasti kymmeniä tauluja.
He etsivät tähän toiseen rikokseen liittyvää aineistoa ja kiinnittivät huomiota jätesäkkeihin. Aukasivat jätesäkin ja huomasivat, että siellä on Picasson, Dalin ja Miron töitä. Jolloin he ymmärsivät, että näiden taulujen on oltava tai ovat todennäköisesti samoja kuin meiltä viikko aikaisemmin anastetut taulut. Toimitimme näistä tauluista kuvat kotietsinnän suorittaneille. Ja he ilmoittivat, että taulut ovat samoja. Ensin tuli tieto, että oli löytynyt 5 taulua. Ja kun etsintä eteni, niin kävi ilmi, että sieltä Aholalta löytyivät myös nämä loput taidekeskuksesta anastetut taulut. Kun tämä tieto tuli minulle, niin ilmoitin, jotka kotietsintää suorittaville poliisille, että Ahola voidaan ottaa kiinni epäiltynä osallisuudesta tähän taidevarkauteen. Kalle Ahola pidätettiin ja taulut vietiin teknisiin tutkimuksiin. Selvisi myös, että valkoinen Peugeot oli nähty Mervin omakotitalon pihalla. Auto oli samanlainen, josta oli saatu havaintoja Ähtäristä tauluvarkauden tapahtuma-aikoihin. Kyseinen auto oli ollut omakotitalon pihalla ryöstön jälkeisestä päivästä aina sunnuntaihin asti. Ahola ei kuulusteluissa kovinkaan paljon ollut halukas selvittämään sitä, mistä hän oli nämä taulut haltuunsa saanut. Näistä tauluista löytyi Kalle Aholan jälkiä. Ja oli ilmeistä ja siinä vaiheessa, kun nämä tulokset tulivat, että Kalle Ahola ei ole ollut mukana tässä anastusrikoksessa. Kalle Aholalla oli vahva alibi ryöstön ajaksi. Tutkijat kuulustelivat seuraavana aamuna Kalle Aholan naisystävää Merviä, joka kertoi, että 2 mieshenkilöä oli pysäköinyt valkoisen Peugeotin hänen talonsa eteen ryöstön jälkeisenä päivänä. Miehet olivat jääneet juopottelemaan Kalle Aholan kanssa terassille. Myöhemmin miesten lähdettyä Kalle oli kantanut 2 isoa jätesäkkiä valkoisesta Peugeotista taloon. Auto oli jäänyt yöksi Mervin asunnon pihaan. Aholan puoliso kertoi, että taulut oli tuotu heille edeltävänä perjantaina, eli anastuksen jälkeisenä päivänä, Peugeot-merkkisellä henkilöautolla. Kuulustelun jälkeen Mervi oli päästetty kotiin, mutta vielä samana päivänä, vain muutamaa tuntia myöhemmin, Mervi oli soittanut tutkijoille. Tämä Mervi otti myöhemmin poliisin yhteyttä samana päivänä, kun hänet oli kuulusteltukin, ja hän sitten mainitti, että heidän siellä asunnon oven takana oli käynyt ne samat miehet, jotka hän tunnisti, että oli käynyt aikaisemminkin ja oli ollut siellä tosiaan nauttimassa sitten alkoholia tämän hänen miesystävänsä kanssa. Ja Mervi sitten laittoi merkille sen, että millaisella autolla he oli liikkeellä, ja oli niin fiksu, että soitti tosiaan tästä havainnostaan sitten heti poliisille. Koska tutkijat tiesivät, että kyseiset miehet todennäköisesti liittyivät taidevarkauteen, he ottivat välittömästi Mervin puhelun jälkeen yhteyden Tampereen poliisiin. Sieltä lähetettiin partio etsimään kyseistä pakettiautoa, joka melko pian havaittiin eräällä huoltoasemalla. Auto tavattiin erään huoltoaseman pihasta Tampereelta tyhjänä. Poliisi jäi vähän kauemmaksi katsomaan ja autolle saapui 2 miestä ja he lähtivät liikkeelle autolla. Poliisi pysäytti saamiensa ohjeiden mukaisesti tämän auton ja autosta tavattiin Jari Koski ja Petri Ranta. Jari Koski ja Petri Ranta olivat tunnettuja omaisuusrikollisia. Heidät otettiin kiinni ja pidätettiin epäiltyinä taidevarkaudesta. Thank you.
Koski oli meille tuttu ja meidän tutkijoille tuttu. Olimme noin reilua vuotta aiemmin häntä epäilleet ja tutkineet hänen osuuttaan Ähtärissä tapahtuneisiin omaisuusrikoksiin, joista hän oli sitten myös saanut tuomion. Ranta, hänellä oli myös omaisuusrikostausta, mutta hänellä ei ollut ikään kuin meidän alueella tuoreita juttuja, vaan ne olivat tapahtuneet hänen nuoruudessaan. Poliisi alkoi kuulustella Jaria ja Petriä, ja he eivät kumpikaan sitten ollut kovinkaan yhteistyöhalusia. Kuulusteluissa he olivat kumpikin hyvin vaitonaisia tekemisistään. Koski kertoi kyllä tapahtumista tuona anastusaikana, mutta hän kertoi olleensa ihan eri puuhissa kuin anastamassa taulia. Ainoa asia, jonka Jari Koski myönsi, oli se, että hän oli ollut Petrin kanssa kaljoittelemassa Kalle Aholan luona perjantai-iltana 13. syyskuuta. Hän kertoi heidän olleen Petrin autolla liikkeellä. Petrin auto oli valkoinen 406-sarjan Peugeot. Samanlainen, josta tutkijoilla oli havaintoja Mervin pihalta ryöstöä seuraavana päivänä. He olivat muun muassa silloin perjantaina, kun olivat tulleet nauttineet terassilla olutta. Ja vaikka poliisi oli paikalla viikkoa myöhemmin, niin sieltä vielä löytyi nämä olutpullot, mistä he olivat olutta nauttineet. Ja näihin olutpulloihin kohdistettiin tekninen tutkinta ja sieltä kävi ilmi, että niistä löytyi Rannan ja Kosken jättämiä jälkiä. Jari Kosken asuntoon tehtiin kotietsintä. Etsinnässä tutkijat löysivät asunnosta paikallislehden, jonka etusivulle oli piirretty mustekynällä Pirkanpohjan taidekeskuksen pohjapiirros, hälyttimen sijainti ja merkintä 1 minuutti. Piirrokseen oli mustekynällä korostettu juuri ne näyttelytilan 2 seinää, joilta anastetut taulut oli otettu. Tämä piirros, mikä löytyi, siinä piirroksessa oli sellaisia tietoja, joita ei voinut oikeastaan olla muuta kuin sellaisella henkilöllä, joka oli ollut osallisena tässä teossa. Koska me emme olleet missään vaiheessa tiedottaneet sitä, mistä päin galleriaa nämä taulut olivat viety. Ja se oli osattu, tämän piirroksen oli osattu piirtää tämä oikea tila. Hälyttimien sijainnit oikein ja jopa hälyttimen viiveaika oli merkattu tähän piirrokseen. Totta kai poliisi ajatteli, että tämä on ennakkosuunnitelma. Koski kertoi kuulustelussa, kun hänelle tämä piirros esitettiin, että hän on sen piirtänyt, mutta hän on luettuaan lehdestä tästä varkaudesta. Hän on piirtänyt sen jälkikäteen, että kuinka hän olisi tämän rikoksen tehnyt, jos hän olisi tämän tehnyt. Tätä Petriäkin kuulusteltiin 6 kertaa, mutta ihme kyllä, hänkään ei tiennyt tästä törkeästä varkaudesta sitten yhtään mitään oman kertomuksensa mukaan. Kuulusteluissa Petri Ranta väitti, ettei hän ollut moneen viikkoon tiennyt, missä hänen autonsa valkoinen Peugeot oli ollut. Tutkijoille oli kuitenkin tullut sisäisen viestinnän kautta tieto, että Petri oli tavattu vain muutamaa päivää ennen ryöstöä kyseisen auton ratista liikenneratsian yhteydessä. Koska Ranta oli tavattu Peugeot-merkistä autosta Tampereella ja Ranta asui Tampereella, olimme yhteydessä Tampereen poliisiin, että meiltä on nyt kateissa tällainen Peugeot, joka liittyy tähän taulujen tuontiin. Auto löytyi Tampereen rautatieasemalta. Ranta yritti kiistää kuulusteluissa ja myöhemmin myös oikeudessa, että hänellä ei ole mitään tekemistä tämän kyseisen Peugeotin kanssa. Mutta kun auto oli löytynyt Tampereen rautatieasemalta, autoon kohdistettiin tekninen tutkinta ja tässä tutkinnassa löytyi autosta Rannalle kuuluvaa omaisuutta, jossa oli Rannan nimi, jolloin oli helppo meidän osoittaa Rannan päinvastaisista väitteistä huolimatta, että Ranta on ollut tämän Peugeotin kanssa tekemisissä
jo ennen taulujen vientiä ja myös todennäköisesti taulujen vientihetkellä. Että tämä auto ei ole hänelle täysin vieras, niin kuin hän väitti. Tutkinnan loppuvaiheessa, kun rupesimme kokoamaan yhteen, mitä meillä on, olimme saaneet takaisin taulut, tiesimme niiden koon, painon, arvon, sen mistä ne olivat löytyneet, löytöpaikalta olleet jäljet, poliisilta tulleet havainnot Kosken käyttämästä autosta aikaisemmin, autosta löytyneet asiakirjoja, jossa oli mainittu Kosken nimi. Sieltä kautta pystyimme osoittamaan, että Koski ja Ranta olivat todennäköisiä tekijöitä tähän tekoon. Myös Kalle Aholaa kuulusteltiin tapauksen takia useaan otteeseen. Hän kertoi, että Jari Koski oli soittanut hänelle noin kuukautta ennen ryöstöä. Erässä kuulustelussa Kalle sitten kertoi Jarin puhelusta, jossa tämä Jari oli kaupitellut sille juuri tämmöisiä hyvin korkealaatuisia taiteilijoiden töitä. Puhelimessa Jari oli kaupitellut Kallelle Dalia, Picassoa ja Miroa. Kalle kertoi, ettei ollut suostunut sillä kertaa ostamaan tauluja. Perjantaina 13. syyskuuta, eli ryöstön jälkeisenä päivänä, Jari oli soittanut uudestaan Kallelle kaupitellakseen samoja tauluja. Sillä kertaa he olivat päässeet sopimukseen ja Kalle oli luvannut ostaa kyseiset taulut. Myöhemmin he olivat tavanneet ja Kalle oli saanut haltuunsa kahteen mustaan jätesäkkiin pakatut 9 taulua. Saimme lausunnon eräältä galleristilta, että näiden taulujen arvo on 147 200 euroa, niiden myyntihinta. Tämä Kallehan oli kertonut, että hän tietää keskivertomaallikkoa paremmin näistä taiteen hinnasta ja laadustakin, mutta sitten kuitenkin poliisikuulustelussa taas hän oli suorastaan ymmällään, että ei hän mitään tiedä tällaisten arvoista tai että ne näyttää kaikkelta muulta kuin miltä arvokkaalta taiteelta. Kalle Ahola oli maksanut tauluista käteisellä 8500 euroa. Hän kertoi, että hän on katunut tätä kauppaa, koska taulut näyttivät hirveiltä. Ja ihmetteli, kuka näitä mahdollisesti ostaisi, mutta kun hän oli nyt luvannut kaupat tehdä ja ostaa ne, niin hän oli sitten ostanut ne. Sitä voisiko sanoa hirveydestä huolimatta. Koska Kalle ei voinut kuitenkaan kieltää sitä tosiasiaa, että varastetut taulut löytyivät hänen hallustaan, hän myönsi syyllistyneensä törkeään kätkemisrikokseen. Koski ja Ranta ovat omaisuusrikollisia ja tietyllä lailla hyvin taitavia. Koska tässäkään teossa he eivät olleet jättäneet tekopaikalle sellaisia jälkiä, joilla me olisimme pystyneet heidät yhdistämään tähän tekoon. Ahola ja Ranta olivat tuttuja jo pitkältä ajalta. Koski, meidän tietojen mukaan, ei sinänsä tuntenut Aholaa, mutta Koski taas tunsi Rannan. Ranta on lähtöisin samalta paikkakunnalta kuin Koski. Ja tätä kautta tämä oli tämä yhteys, millä Ranta ja Koski tiesivät kaupata Rannan aiemmin jo pidemmältä aikaa tuntevalle Aholalle näitä teoksia. Syyttäjä vaati Jari Koskelle ja Petri Rannalle rangaistusta törkeästä varkaudesta. Tämä rikoshan oli siinä mielessä mielenkiintoinen tapaus, koska se kohdistui tosiaan tämmöiseen hyvin pieneen paikkakuntaan ja pieneen paikkaan siellä, mutta ei todellakaan mihinkään vähän arvoiseen sinänsä. Tämähän on yksi Suomen arvokkaimpia taidevarkauksia, mitä on tehty, jos ei kenties arvokkaan. Että tämä oli haasteellinen tutkimus ja rikos selvitettäväksi näin pienelle
poliisipiirille, mitä Alavuuden kihlakunnan poliisilaitoskin on. Tällainen taidevarkaus, näin tunnettujen taiteilijoiden töiden anastaminen, on poikkeuksellista. Ja näin tunnettujen taiteilijoiden töille Suomessa, kävi ilmi meidän tutkinnassakin, niin ei ole ostajia. Ei ole sellaisia taidekeräilijöitä, jotka olisivat halunneet laittomasti varkauden kautta hankittuja Picassoja, Miroja, ikään kuin omille seinille. Näitä teoksia on Suomessa niin vähän, että jos joku olisi omalle seinälleen tai galleriaansa ottanut myyntiin, niin olisi paljastunut välittömästi. Alavuuden käräjäoikeus totesi Kalle Aholan syyllistyneen törkeään kätkemisrikokseen ja hänet tuomittiin vuodeksi ehdottomaan vankeusrangaistukseen. Käräjäoikeus katsoi Jari Kosken ja Petri Rannan syyllistyneen törkeään varkauteen sekä törkeään kätkemisrikokseen. Jari Koski tuomittiin vuodeksi ja 8 kuukaudeksi ja Petri Ranta vuodeksi ja 6 kuukaudeksi ehdottomaan vankeusrangaistukseen. Tällainen oli tarinamme tänään. Ensi kerralla rikostarina vuodelta 1993, jossa yksi tekijöistä oli saanut idean alkaa ryöstää posteja, saadessaan kotiinsa mainoksen, jossa luki: mieti, minkä konttorin ovea raotat. Siihen asti, näkemiin.